täältä. Tää saa stage divea vai mitä? Eikö saa päätellä kuka tahansa itse? Aivan törkeen makeeta oli. Jep, niin oli. Vesku voitti. Vaikka pelit meni vähän ehkä jollain huonoksi, jollain vähemmän huonoksi. Ja niin kuin muistatte, niin kyseessä oli uisutelu ja näyttävyyslaji kisahomma. Ei aikaa. Joten siihen ei voi perustella millään lailla muuta kuin se ekoja karsintoja tehtiin vähän ajan mukaan. Ja nopeasta tarinasta lyhyt vai miten se olikaan, niin tämän päivän eli ensimmäisten koskaan täällä tapahtuneen driftaus nelivetokisojen kolmas palkinto menee numerolle 12. Hyvä! Kerrankin osata! Jätkä on treenannut jossain, mutta kyllä sä opit. Kakkonen, ottele sen aikaan, niin saadaan kakkospysti lähti kolmosautolle. Se ei puhu ruotsia vaan. Det här går till nummer 3. Hyvä. Ja ykköspalkinto autolla numero 14. Ei, mut se joi leijona viinaa, me nähtiin. Protesti, se joi leijona viinaa. Sitten show-off-palkinto on aina tämmöisissä tapahtumissa tarkoitus järkätä. Mä en tiedä mistä tää tapoina ainakin on. Se on oikein hieno ja se lähtis tuolle Bombille, koska sehän veti päivän hienoimman kaadon ja ainoa. Ei se kaadu. Siis mulla oli liian hiljainen ääni ja Saija sai. Oi vitsi, meidän pitää hommata megafoni seuraavalla kerralla. Nyt mä sanon sitten tonne hallitukselle, että kyllä me se hommataan. Niin, ja sit tästähän saa tehdä valituksia ja me saa osoittaa sulle. Sami ääni. Joo. No näkevää sit antamassa heille tonne päin. Erittäin hauskaa oli. On pantuurainen, niin mä nappaan sen, niin mä vien sen sinne. Saa halata. Varmaan vielä rautarummuun. Joo, kyllä. Joo, Kiitos järjestyksestä, kiitos järjestyksestä. Mun mielestä on kiitos hoiska. Joo, kyllä. Yhden metarin pystyssä. Mä just laitoin. Ottaa yksi laina. Mä laitoin mun autoon, niin uuden ohjaa. Aika paljon hyvä lupi. Tehdään siitä karta. Salonen on hiljaa. Siitä ajat ruotsalaisittain, eli vasemman kaulin. Pitää takaperolla ja sitten Täällä on niin paljon ihmisiä, kun saadaan. vaikka pakissa. Oli jo kerran. Aina löytyy yksi humalainen.